Magic Monday. Ota vauhdikas lähtö Toto viikkoon. Hiljaisuus. Nyt alkaa turpakäräjät. Tämän viikon turpakäräjillä käydään läpi viime viikonlopun värikästä ja vaiherikasta kriteriumia ja sen lisäksi suunnataan katseita tulevaan viikonloppuun. Vermossa on Derbyn Tammachampion ja muun muassa Tavastjärven muistoajo ja Köppisen oluen lanseeraaminen ja paljon muuta tällä viikolla. Näitä asioita puimassa meidän vieraana Pinjan Iltanen, Pekka Kaidesoja ja Timo Mahlamäki. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Pinjan viime viikonlopusta puhutaan vielä kohta enemmän lisää, mutta kerro vähän, sut tunnetaan ensinnäkin ponimenestyjänä, niin paljon sulla on poneja työn alla tällä hetkellä? No tällä hetkellä ei ole reenattavia poneja kuin 4 siinä, että parhaillaan niitä on ollut se 12-13, mutta pari vuotta sitten mulla loppui ikä ajaa noita pikkuponeja, niin sitten on vähentynyt aika paljon. 4 on siinä nyt reenissä tällä hetkellä. Aika laillakin on vähentynyt sitten. On joo, että siinä oli mulla useampia vieraita niin kuin reenissä ja ne laitoin sitten pois ja omia myin siitä, niin tuntuu vähän helpolta nyt. Niin, sun vanhempi eli Pia Huusari ja Roy Iltasen ravitalli on siinä myös, niin kuinka paljon sä osallistut hevosten reenaamiseen? No kyllä mä jonkun verran, että sen mitä tietysti opiskeluilta ja omien ponien laitoilta kerkiä, mutta usein menee silleen, että aamulla mietin, että no ehkä mä lähden mieluummin reenaan hevosia, kun menen kouluun. Yllättävää. Joo. Kyllä jonkun verran joo niitä siinä reenaiden. Ja muutamia ravilähtöjäkin oot ajellut jo. Joo, onks mulla nyt 9 tarttia, että keväällä täällä Vermossa sain narutella yhden voitonkin. Okei, onko tullut semmoinen olo, että kyllä näillä hevosillakin pitää jatkaa? No ei nyt vielä semmoinen, että omasta mielestäni en osaa ajaa niillä metriäkään, mutta ainakin paremmin kuin tämä raati tänään myös. Sen voi melkein sanoa. Vai miten Pekka Kaidesa ja miten sun hevosen ajotaidot? No, joskus on tandemkärryillä ollut värikkäin otteen ja jääköön se siihen. Eikö sitä tarinaa kerrota? No, voimme sen kertoa. Siis vuonna 2000 täällä oli ihan veikkauksen haaste ajo täällä Vermossa ja tandemkärryillä oli siinä ohjastajan paikalla ja sitten oli vähän kuuma tamma ja en nyt muista kuka ammattimies siinä oli mukana ja sitten ajettiin tuonne etukurviin ja käännetään auton taakse, niin hevonen löi täyden topin ja sitten kun tämä ammattimies siellä takaa antoi vähän merkkiä hevoselle, niin rupesi pakittaa ja veitin sitten selälleen tuonne etukurviin nurmikolle, niin siinä on mun, sen jälkeen en ole Vermossa esiintynyt kärryillä. No, mutta sun osaamistama hevonen esiintyi Teivossa, eli Lewis ALV kriteriumin voito ammattimiesten ohjastavana, niin kuinka paljon on juhlittu tähän mennessä? No kyllähän sitä, että niin, sitä kai voi sanoa, että jos ei nyt kriteriumia juhlita, niin mitä sitten? Että se on täysin ainutkertainen tilaisuus, että tuollaisessa saa olla mukana ja on se päivä ja se hetki, että kyllähän siinä niinku aika lailla ne tunteet oli pinnassa heti sillä hetkellä, kun hevonen voitti, että no nyt se tapahtui ihan oikeasti, että nyt tätäkö tämä nyt on. No sitähän se oli. Että kyllähän se on tässä sitten jo siellä paikan päällä ja sitten vähän Tampereen yössä ja sitten eilen sitten Tuomaksen tallillakin kakkuja syötiin siinä ja kahvia juotiin. Ja tänään taitaa, täällä Vermossa tänään kun ollaan, niin Tuomas taitaa ammattivalmentajille olla sama tarjoilu, eli kahvia ja kakkua ja sitten ensi maanantaina Kouvolan Magic Monday raveissa, niin siellä on sitten, kun Lewis ALV Stablellaan on niin kuin Kouvola rekisteröity, eli kasvattaja Antti Lehtisalo ja Kimpan vetäjänä on sieltä ja muutama muukin osakas, niin siellä sitten tarjotaan kakkuu ja kahvia ihan kaikille kansalle. Kuulostaa hyvältä. Kyllä se varmaan maistuu. No, Timo Mahlamäki, sut tunnetaan tietysti Vermon kilpailupäällikkönä, mutta käytännön hevosteluista puheen ollen, niin onhan teillä kotona myös hevosia? No meillä on hevosia joo, kyllä, edelleenkin. Edelleenkin on hevosia kotona ja vähän muuallakin. Kyllä, mukana ollaan monella rintamalla. Mm, onko paljon hevosia? No meillä on 3 semmoista joutilasta tammaa kotona ja sitten on pari tammaa on muualla. Okei, onko nyt kasvateista kilpailevia jälkeläisiä nyt? Kuinka? No vähän vanhempaa ikäluokkaa on, mutta nyt valitettavasti ei ole nuorempia tulossa. Että meillä on tämmöinen perinteinen U-tour käynyt tässä nyt varmaan 3 vuotta, että on ollut tamma kantavana ja sitten joka kuukauden päästä, että nyt on tämmöinen pikku breikki tässä, mutta ensi vuonna yritetään uudelleen taas. Ei auta uskon loppua ei, tässä ei missään nimessä. No siirrytään sitten käymään kriteriumia läpi viime viikon
puhutuimmat lähdet monessakin mielessä. Aloitetaan Suomen hevosten finaalissa siinä. Siinä tota, Sirukasson vei voiton, mutta oikeastaan suurimman huomion vei tämä loppusuoran tapahtumat, jossa vähän haettiin ratoja ja muuta, niin tota, miten sä Pekka näit sen, sen tilanteen, miten kuka siinä tota, etsi rataa ja tunkiko joku väliin vai kuka sen tien esti, miten se nyt meni? No tässä on tietysti hyvä puoli, että en ole ravituomari, enkä ollut sen lähdön tuomari ja tota, itse asiassa vähän sama ilmiö kuin kaikissa, aika monessakin urheilulajissa, Formula 1, jalkapallossa, jääkiekossa, että kun tulee toinen kuvakulma, niin tilanne näyttääkin vähän toiselta ja näin mun mielestäkin siinä, että ei se ollutkaan niin yksinkertaista enää sen jälkeen, kun nähtiin kaarekameran kuva, että mitä siinä oikein tapahtui. Niin mikä se ensireaktio ennen kaarekameran näkemistä oli? No kyllähän siinä oli mulla ainakin se näkemys, että tuota, Sirukas on siinä sulkee tien ja forssi tulee sisälle päin, ja tota, mutta sitten kun kaarekamerasta näkee, niin sisällä oleva hevonenkin nousee ulos sitten ja tavallaan siinä se tie sitten vähän molempien toimesta sulkeutuu. Ei ollenkaan sinällään niin kuin sit taas ihan yksinkertaista, että mitä siinä oikein tapahtui ja missä järjestyksessä. Niin, mutta oliko se tinkä niin, että tässä vähän niin kuin yhdessä sitä tilaa suljettiin? No siltä se näytti joo, ja kyllä nimenomaan kun se etukamerakuva nähtiin, niin kyllähän tämä sisäpuolen hevonen tuli tosi rajusti ulos kanssa siinä, mutta toki nyt nämä aina niin ihanat someraivojat oli jo ehtinyt teurastaa forssin siinä kohtaa sitten ihan viimeisen päälle. Et se tietysti on harmi, että sitä kuvaa ei näytetty heti. Mm. Niin, tai niin. Se tuli vasta myöhemmin. Niin. Myöhemmin. Mutta mikään ei kai estä heti näyttämästä sitä. Ei mun ymmärtääkseni. Kyllä siihen totta kai täytyy aina pyrkiä, että näin tehdään. No tässä ainakin niin kuin oma näkemys on just se, että olisi kyllä syytä siirtyä ihan semmoisen käytäntöön, että tämmöiset tilanteet näytetään heti ja kelataan edestakaisin, niin kaikilla on mahdollisuus nähdä, mitä siinä sitten tapahtuu. Sitten, mitä mieltä siitä on, niin se on taas tuomarien tehtävä. Niin. No miten, Pinja, kun sä oot enemmän meistä ajanut kilpaa, niin kuinka yleistä se on, että hevonen niin kuin luontaisesti tulee vähän ulospäin tai hakee rataa loppusuoralla? No kyllä monesti loppusuoralla just hevoset, tietyt hevoset puskee ulospäin ja meilläkin on pari semmoista, mitkä on melkein meinannut tulla tänne katsomun puolelle siinä lopussa. Ja monesti on sitten kuskeille tullut just jotain kaistanvaihtoja loppusuoralla ja näitä, kun ne tosiaan alkaa siinä vähän ulospäin puskemaan. No miten sä näit ton kriteeriumin tilanteen siinä? Ensinnäkin oliko Holopaisella tilaa tulla siihen ja mitä sen jälkeen tavallaan tapahtui? No sivustapäin katsottuna se näytti ensin siltä, että Holopaisella oli niinku hevosen mentävä rako, mutta ei kärrien mentävää, mutta sitten kun näki just sen kaarekameran, niin siinä taas niinku muuttui sitten, että kyllä sillä oli niinku tila siihen tulla, mutta tosiaan niin molemmat sitten vähän sulki sitä tilaa siitä. Hmm. No sitten tämä sijoituksen siirtopykälähän meilläkin on voimassa ja sitä ei kauheasti ole käytetty, niin miten sä Tinke ajattelet, että olisiko tuossa voinut siirrellä tulojärjestöstä? No luojankin, jos mäkään en ole tuomari, että sanoppa muuta. Teesaan Pekkaa tässä kyllä. Joo. Varmaan olisi voinut käyttää, mutta olisiko se ollut sitten niin, että sillä olisi useampi sijoitus sitten siirretty. Mut sanotaan mieluummin näin diplomaattisesti, että tässä on erinomaisen hyvää aineistoa nyt valvoja- ja tuomaripäiville pohtia tätä, että miksi sitä ei käytetä meillä, pitäisikö käyttää ja olisiko tässä pitänyt käyttää. Niin, tämä ei ole ehkä pelkästään yksittäisen lähön ongelma, vaan se, että sitä on nyt selvästikään. On selvästi tosi korkea kynnys käyttää sitä. Sitä niin on vältelty ihan selkeästi. Niin, ehkä se kriteerin finaalista aloittaminen on vähän... Se on aika raju toimenpide. On, niin. Mutta tässä on varmaan yleisen keskustelun paikka sitten siinä kohtaa. No, lämminveristen finaalissa myös oli dramatiikkaa siinä 1800 jäljellä. Grace Wolfsvamp laukkasi ja menetti mahdollisuutensa ja siinä Jorma Kontio Marrakeshin kyydissä tuomittiin sakkoihin ja tilanteen aiheuttajaksi, niin mitä Pekka, millaiset fiilikset oli siinä kohtaa, kun tähän sattui? No ensin reaktio, että ei voi olla totta, tai että mitä siellä tapahtuu, miksi Grace Wolfsvamp laukkaa, sitten että voi vitsi, voi että, miksi näin kävi, tietämättä mitä siellä olisi tapahtunut. Harmitus oli, kyllä täytyy sanoa, että kyllä vaikka omaa hevosta siinä tuli seurattua tiiviisti, että Louis ei ole keulassa, mutta että kyllä siinä ensireaktio oli, että ei voi olla totta, että ei tällaista. Koska ainakin meidän puolelta niin omistajaryhmässä niin kaikki oikein hehkutti sitä, että jes, nyt nämä kolme on ensimmäistä kertaa samalla viivalla. Ja voi vitsi, että nyt on hienoa, että nähdään lähtö, missä niin kaikki onnistuu. Se oli toive. Eihän tällaista toivo kukaan. Voit toivoa. Mm.
että suuri harmitus oli. Ja nyt varmaan jälkeenpäin sitten vielä enemmänkin sitä on harmiteltu ja joka päivä meidän keskenäisimmissä puhelussa, että EP:lle kävi tällä tavalla erittäin harmillista. Mitäs Tinke? Joo, siis tämä oli tietysti aika yllättävää. Jompellahan ei yleensä satu tällaisia, että miksi nyt kävi näin, koska Jompe ajaa tuhansia lähtöjä varmaan mitään tämän tyyppistä rangaistusta ei hänelle tule. Että se oli niin kuin se ensimmäinen, että miksi näin kävi. Okei, tämäkin taas aiheuttaa sen keskustelun, että pitäisikö meidän muuttaa sääntöjä sitten niin, että nythän on nyt pääsääntöisesti voidaan ylätä viimeisen 500 metrin aikana tapahtuneista rikkeistä. Pitäisikö se ulottaa sitten myös koko lähtöön, niin kuin Ruotsissa on, että erinomaista aineistoa taas sinne samalle. No olisiko Ruotsissa muuten hylätty tuosta? Paljon mahdollista. Niin, tämä olisi mielenkiintoista kyllä saada sieltä kommentti. Joo, se onkin totta. Siellä oltaisiin tulkittu, että taklaa yhden vastustajan pois ja hylsy olisi ollut mahdollinen. Kyllä. Okay. Miten Pinja, tuommoinen tilanne, kun siinä toinen on kiertämässä eteen, tavallaan siinä tilanteessahan ei tainnut olla mitään sinänsä ihmeellistä potentiaalisesti, että toinen kiertää eteen ja toinen on päästämässä ja saamassa selän eteen, niin miten siinä voi käydä tolle? No niin, se on tietysti, jos kaveri kääntää sitten liian ajoissa siihen toiselle radalle ja sitten tulee se kontakti, mutta mun mielestä tämmöisessä voisi olla joku, että nyt Jomppehan sai sakkoa siitä, mutta tässä voisi olla sitten joku, että se sakko kohdistettaisiin niin kuin nyt EP:lle, että Jompen maksama sakko, niin EP saisi sen maksun siitä, niin kuin kun hän nyt kuitenkin tässä hävisi aika paljon varmasti, niin joku tämmöinen siihen voisi olla. Niin, vähän hyvitystä, hyvitystä asiaa. Niin. Nämä menee sakkorahastoon. Kuka tietää, mihin ne rahat oikeasti menee? No varmaan sieltä jotain avustuksia näille yhteisöille, mitä on ja mihin niin. Mitäkin sitten. Joo, en muista ulkoa kanssa, mihin ne rahat menee. No, tässäkin olisi vielä sitten se, että nyt kun olisi ollut se kamerakuva, niin olisi nähnyt, miten lähellä se oli. Kyllä. Nyt on kaikki ikään kuin niin. Siinä lähdössä olevien ohjastajien silmin näköi havainnon. Niin ja heidän kommenttinsa myös, koska tässähän oli myös näiden tilanteiden ero oli sitten se, että Jomppe ja Aku oli molemmat samoilla linjoilla, kyllä. Tässä nyt kopsahti ja sillä siisti ja sitten taas Fors ja Holopainen oli molemmat täysin eri linjoilla, että Holopaisen mielestä oli tilaa ja Forsin mielestä ei ollut tilaa. Miten sä, Pekka, vanhana mediakettuna näit ne kommentit tai kuuntelit? Mun mielestä se oli hienoa, että nämä on mun mielestä, mä arvostan sitä, että tapahtui mitä tapahtuu, että se on ammattimaista, että pystyy sitten kommentoimaan, kävi miten kävi, että täällä virhe tai mun mielestä mä tein, ei ollut se virhe, mä kiistän. Ja totta kai ihan sitten seuraavana päivänä asia voi näyttää vähän toiselta, kun jos tunteet käy vähän kuumana siinä tai kilpailutilanne päällä, niin kyllä sitä monta kertaa seuraavana päivänä moni ajattelee vähän, että no ehkä tässä nyt voi katsoa tätä asiaa vähän. Tätä pistettä voi lähestyä niin monesta suunnasta niin kuin tekijöiden niin kannalta ja myös katsojan kannalta. Käykö sitä usein, että kun ajaa ja ajattelee jonkun tilanteen ja sitten katsoo videokirjastosta, niin näkeekin ihan eri tavalla sen asian? No käy, kyllä sitä käy. Pinja ansiokkaasti sanoi tässä just, että oliko oikeutus tulla sitten, kun etujalat saa siihen väliin. Niin. Se on myös yksi asia, mistä kyllä pitää aika tiukasti keskustella. No tuomaripäivät sai nyt ainakin materiaalia paljon. Heillä on päivät pelastettu. Joo, niille ei tule aika pitkäksi. Ei. Niin, kyllä. No hei, puhutaan Pinjan viikonlopusta seuraavaksi. Kävit Färjestadissa kahden ponin kanssa hakemassa voitot viime lauantaina. Niin kerro ensinnäkin, mistä tuli idea lähteä sinne reissulle. No, mulla on jo pitkään ollut haaveena ton HG Loreenin kanssa, että kävis Ruotsissa ajaa jonkun ikäluokkalähdön ja se on toi Ruotsin 5-vuotismestaruus on ollut nyt sitten koko tämän vuoden niin kuin meidän tavoitteena ja sinne tähdättiin ja päätettiin sitten, että poni on suorittanut koko kauden tosi hyvin ja kehittynyt pikkuhiljaa lisää, niin päätettiin, että ei siinä mitään häviä, että tämä on niin kuin kerran elämässä mahdollista, niin lähdetään sinne ja sitten lähdettiin sinne ja hyvä, että lähdettiin. Niin, minkälaisia juoksua se teki? Meillä ei valitettavasti ole kuvanauhaa siitä, mutta referoi, että miten siinä kävi. No meillä oli ensinnäkin vähän huono lähtöpaikka, että takarivistä jouduttiin lähteen numero 11. Ja kovimmat ponit sai tietysti ne hyvät paikat sieltä eturivistä, mutta me päästiin ihan hyvin läpi siitä ja oltiin kärkikahinoissa. Mutta sitten Loreni vähän pelästi kaverin ponia ja otti siitä sitten laukan.
jäätiin jonkun verran kärjestä siinä ja mä ajattelin, että no niin, tänne asti tultiin, että tässäkö se nyt oli. Ja ensimmäisen kierroksen aikaan se vaan räpäsi siinä menemään eikä saavuttanut yhtään, ei saanut vauhtia ja näin, mutta kierros jäljellä se sitten niinku päätti, että nyt mä lähden ja se saavutti sitten sitä keulaa siinä koko ajan ja loppusuoralla sitten oltiin johtoponin rinnalla ja saatiin niukasti, mutta varmasti ote. Mm. Oliko se niin, että poni päätti, että se on ihan sama, mitä sä teit siinä kohtaa, että sitten kun se päättää lähteä, niin sitten se lähtee? No kyllä mun piti vähän keskittyä, että ei tule sitä toista laukkaa sieltä, mutta molemmat halus voittaa. Mm. No sitten oli vielä lainaponi, jolla myös päästelit voiton, niin mistä se löytyi ajettavaksi? Joo, viikkoa aikaisemmin tulin Ruotsista kotioppäin ja laivassa kilahti puhelimeen Camilla Ingarstadilta viesti, että hei, että ootko tulossa Färjestadiin, että mulla olisi tällainen poni ja haluatko ajaa, ja totta kai halusin, ja iso kiitos heille, että sain tämmöisen mahdollisuuden. Tunsitteko te ennestään, kuinka hyvin? No kyllä me sillä lailla, että just Ruotsissa elit loppetissa samoissa lähöissä oltu ja näin, mutta ei sen enempää. Ja se kiersi joltain tosi pitkältä takamatkalta ykköseksi, oliko se silleen? Joo, että sillä oli 340 pakkia ja mailin matka, muut volttasi siellä takasuoralla ja minä olin maalipaalun kohdalla, että siinä oli kirimistä. Joo, mutta vielä se ehti puolisuoran mittaa voittaa ja paras vähän ennätystä. Joo, on ne karmeita takamatkoja noin ponilähdössä. Ja jos siltä vielä parantaa ennätystään, niin silloin on kyllä tikissä. Joo. Miten tiivistä on yhteistyö poni rintamalla Ruotsin ja Suomen välillä? No onhan se, että tietysti tuon somen kautta niin paljon keskustellaan ja just miekin kun on nyt käynyt siellä Elite Loppetissa miniatyyrin kanssa ja näin, niin on saanut niin kuin uusia ystäviä ja tavannut ihmisiä ja kyllä mäkin tosi paljon seuraan niin kuin Ruotsin ponilähtöjä ja näin. Ruotsissa on muuten esimerkiksi tulevana viikonloppuna, kun Åbyssä on taas Suomen, anteeksi, tietenkin Ruotsin mestaruudet, niin SM. Niin, SM kuin SM. Niin poni lähtö ei olekaan sillä kun meillä on totuttu, että selvästi ennen raveja, vaan se on, oliko se nelosen ja vitosen välissä, niin koetko sä, että se olisi parempi systeemi ehkä jopa täällä käyttää? Olisi, että täällä varsinkin noissa isommissa raveissa, niin no nyt esimerkiksi oli Rovaniemellä kudinkuusravit, siellä ajettiin ponien Suomen mestaruudet. Ja me täältä kentältä vähän toivottiin, että voisiko sen ajaa täällä vähän alempana, kun suurin osa poneista on kuitenkin Keski-Suomen alapuolelta. Ja me lähdetään sen parin sadan euron takia niin kuin toisella puolella Suomeen. Ja tuli sitten vastausta, että Suomen mestaruudet on aina ajettu kudinkuusraveissa. Ja se on hieno, onhan se hieno juttu, joo. Ja näin, mutta sitten me ajettiin siellä Rovaniemellä Suomen mestaruudesta ja lähtö oli 2 tuntia ennen ravin alkuun. Niin ei siinä nyt silleen kauhean vau-efektiä tule meille kuskeille, kun Riihimäen iltaraveissa on enemmän katsojia, kun se ajetaan 10 minuuttia ennen eka lähtöä, se ponilähtö. Niin mun mielestä siihen pitäisi tulla muutos, koska ei meistäkään ole kiva ajaa tyhjille katsomoille siellä. Miltä Tinke ravien järjestäjänä kuulostaa se, että ajattelisi vähän eri tavalla sitä ponilähdön sijoittelua. Joo, mä tein saman havainnon, kun katsoin noita Åbyn lähtölistoja, että se oli laitettu sinne. Okei, tietysti jos Ruotsia muistellaan, niin muistan aikaa, kun Elite Loppetissa ajettiin 9 maissa aamulla ponilähtöjä. Että siitäkin on päästy nyt eteenpäin, että ne on nyt huomattavasti lähempänä niitä ravien alkamista, mikä on hyvä. Ja en mä näe pahana, vaikka ajettaisiin yksi ponilähtö ennen tämän pääteepelin alkua. Eli silloin saataisiin sitä lajia myös sitten isommalle porukalle vietyä eteenpäin. Iltaravit on asia erikseen, sitten ne sopii aika hyvin siihen kuuden välissä ajettavaksi. Että silloin on kumminkin aikataulut ja muut on sen verran kireitä. Niin. Mutta isommissa laveissa voisi olla ihan mahdollista. Ja siinä ei ole sellaista yleisöefektiä, eikä iltaravia kohdalla, kun porukkaa ei niin paljon ole. Mutta millä mielin Pekka on seurannut tätä poniraviurheilun nostetta? No, mä oon ihan samaa mieltä, ja että siis ei muuta kuin sinne vaan keskelle suuria raveja ja ei muuta kuin työtä sen eteen. Ja, no, mun mielestä muutenkin raviurheilua jähmettää tämä tämmöinen perinteinen kankea kaava. Tämä on juuri sitä tapahtumarakentamista, mitä pitäisi tehdä enemmänkin. Ja, että nyt meillä on tuolla Nordic Kingissä, missä on mukana Powerparkissa, niin ensi vuodelle suunnitellaan niin, että
olisi sitten edellisenä päivänä jo omat poniravit, että juonnustapahtuman yhteydessä kuitenkin. Mutta katsotaan nyt sitten, että miten se etenee. Suunnitelman tasolla vielä. Kyllä vielä näin on, että tämmöistä ollaan suunniteltu, mutta siinä mä oon ehdottomasti samaa mieltä, että ei mitään muuta kuin keskelle sinne raveja ja ne on ihan tekosyitä, miksei niitä siellä voisi ajaa. Ja tuntuu, että ponien määrä on koko ajan kasvanut ja on poniraveja ja sitten on ponilähtöjä paljon, niin tuntuuko, että tämä on niin kuin kasvava laji? No on jo, että paljon on tullut uusia nuoria harrastajia ja saatu vähän ponejakin lisää, mutta ei niitä silti vielä liikaa ole. Enemmänkin mahtuu. Kyllä. No, tämä on myös yksi ikuisuuskysymys sitten, että pitäisikö ne palkinnot olla isompia vai onko se ihan oikein, että se on sitä satasta ja mitä ne nyt yleensä onkaan, niin mitä sä ajattelet siitä? No kyllä ne vähän voisi. Ei tietysti mitään tuhansia, me ollaan kuitenkin nuoria paljon ja näin, mutta kyllä ne vähän voisi korottaa. Ja nythän on ollut puhetta ilmeisesti, että puneilla otettaisiin palkinnot kokonaan pois. Ja mun mielestä se on väärin, koska näihin menee kuitenkin, etenkin jo näihin isompiin poneihin, menee melkein ihan samat kustannukset kuin hevosiikin. Ja niillä ei ole mitään halvempaa ponipensaa, millä ne tuodaan tänne raveihin taikka. Niitä käytetään ihan samalla tavalla hierojilla ja laserissa ja niin niihin menee ihan samat kulut melkein joku näihin hevosiikin, niin mun mielestä on väärin. Niin ja vanhemmat ne yleensä maksaa, eikö se Pekka niin ole? Että... Kyllä, joo, tytär ratsastaa ja siinäkin on kaikenlaista hevosenhoitokulua yllättäen, tai mikä yllätys on. Niin kuin sanoit, että jos tommoinen ponit, niin isot ponit, niin ne on ihan samalla tavalla. Niitä hoidetaan ja samat kulut niissä on kuin hevosissakin. No Tinke, kun sä oot pitkään seurannut ja ollut ravien järjestäjänä, niin miten tämä poniraviurheilu on kehittynyt sun mielestä vuosien varrella? No onhan se mennyt eteenpäin paljon. Lähdet on siistiä, niin ajetaan kaikki muut huomioon ottaen ja se on ihan hyvä. Ja ennen kaikkea tietysti tämä nuorisotoiminta on se, joka siinä on se A ja O. Ja sitten kun siitä päästään eteenpäin, niin sitten on nämä oikeat hevoset sen jälkeen niin kuin Pinjalla, ensi keskiviikkonakin toivottavasti. Pinja ajaa Salonkin pärissä silloin. Okei. Se paljastetaan nyt tässä. Loistavaa. Joo, ja meillä on paljon hyviä esimerkkejä niin meillä kuin Ruotsissa, että ponilähdöistä on lähdetty, tai ponilähtöjen äimistä on lähdetty ja sitten siirrytty hevosiin. Se on ihan loistava polku. Mikäs tämä Salamakypärät juttu? Joo, että mä oon siellä nyt sitten ensi keskiviikkona korvaavana ohjastajana. Okei. Okay. Yhdellä ohjasta on ajokieltoja. Joo. Okei. Okay. Linja sitten tulee mukaan. Aiotko hakea ensi vuoden kilpailusarja? Nyt en kyllä yhtään osaa sanoa. Aika näyttää. Niin. Tai ensi keskiviikko ehkä näyttää sen. Niin pian nähdään. Niin, kyllä. No, mitäs tulevasta viikonlopusta sitten voitaisiin puhua seuraavaksi? Vermossa on tosiaan hyvät ravit ja monenmoista tapahtumaa, niin miltä näyttää kaiken kaikkiaan lauantain tarjonta kilpailupäällikön silmä? Ainakin keli näyttää nyt lupaavalta, että jos parikymppiä syöksyy tuohon mittari, niin se on hyvä. Joo, tossa on. Terassi tauki. Kyllä, joo. Siinä on kiertopalkintoja, pariin lähtö, niin Tavastjärnän pokaali ja sitten Tammasampionin lautanen. Ja sitten on vielä kolmivuotispokaali on suurkilpailu, molemmat päädivisionat eli valioja. Kulta ja ihan hyvä taso sitten 7-6 lähdöt ja ainakin urheilupuoli on todella hyvin kunnossa ja toki sitten on vähän muutakin. Niin, Köppisen nimikkotuote julkaistaan. Kyllä, joo. Oktoberfest on nyt niin kuin teemana ja siihen liittyy sitten tämä Köppinen olut, sen lanseeraus. Me kyllä vähän ajateltiin, että sulla olisi muitakin tuomisia kuin pokaali. Nämäkin on kyllä hienot, mutta ei pitääkö vielä valtaa lauantaihin sitten? Kato, kun nauhoitus tehdään, niin mä oon duunissa, niin mä en voi nyt tuoda. Miltä Pekka kuulostaa ajatus Köppinen oluesta? No ei, siis se oli mun mielestä Sheriffiltä hyvä lausunto, että ehkä enemmän tämä olut on se, mikä sopii aiheeseen. Että... Niin, totta. Niin, ja mun mielestä hieno idea. Mikä siinä? Kyllä. Tämä on just sitä, että mun mielestä tyylikästä kokeilla kaikkea ja ravien teemaan sopii täydellisesti. Kyllä, ehdottomasti. Ja vielä ravien jälkeen on sitten jatkot tuossa uudessa volttiravintolassa ja eikä se loppu siihenkään vielä, että sitten on vielä ilmainen bussikuljetus kello 21 tuonne Leppävaaran asemalle, että himaan pääsee kyllä sitten sieltä, vaikka auto jäisi tänne. Että ei huolta. Ei tarvitse huolehtia. Derbyssä oli jo jälkipelejä silloin oli. Tai jatkoja, miten ne meni? Kyllä ne meni ihan ok, että kyllä sinne vaan väkeä jäi ja silloin tietysti terassilla pystyi olla ja ehkä nyt tulevana lauantaina. Jos
keli suosii. No, käydään pari päälähtöä läpi. Derbyn Tamma-champi on lauantaina 9 lähtö, niin Pinja, minkä näköinen Tamma-katras tässä on mukana? No, hyviä tammojahan tässä on, että aika tasainen lähtö, mutta mun suosikki on kyllä 1 Kallela Lisbeth, että on tehnyt paljon hyviä tartteja nyt, ja Lappeenrannassa Villimiehen Tammakilvassa oli jo lähellä se 1 tulla. Niin se näytti pitkään, että tämä niin kuin kestää, mutta yksi vaan tuli. Vielä sieltä 1 kerkesi. Niin. Tässä on muuten Niemisen Markulla ollut aika hyvä lähtöratatuuri, kun on valmennettuvat radoilla 1-3. Kukahan on arvo? Kuka näitä arvoa oikein? Hyvä huomio. Kipuksen tietokoneen piilaitetaan. Niin. Mitäs Pekka, onko näkemystä? No, kyllä Kallela Lisbeth tavallaan, että aika kauan sitä nyt tässä on jouduttu odottamaan, että se niin tulee sieltä. Ja en tiedä, josko sitten nyt tämä lokakuun huippulämpö nostaa sen sieltä parhaaseen kuntoon. Toki siinä on sitten toi May Rose on ollut ihan hieno tässä. Ja pakko Katie Eiliäkin vähän, vaikka taulu ei ihan parhaalta mahdollista näytä, mutta on se toki kuitenkin Kriterium voittajan Louis Eilin isosisko, niin pakkohan sitä on tässä niin kuin muistaa. Ei kannata unohtaa sitä. Sekin on kyllä hyvänä päivänä ollut. Kyllä. Onko riittävä. No mitäs sitten lähtö 5 Tavastiernan muistoa, ja siinä oikeastaan Dervu-voittaja Herra Heinämiestä lukuun ottamatta taitaa kaikki parhaat olla, vai? Joo. Herra Heinämies on tauolla jo, että nyt kyseltiin Ojanperän Antilta sitä. Ja tämä on nyt vähän tämmöinen kokeilu, eli tämähän on yleensä ajettu kesällä heinäkuussa, aina 2-3 viikkoa ennen kunkkareita. Ja nyt sitten tuli tämä varsakunkkukilpailu, ja me sitten jouduttiin siirtää tämä, ja tämä oli nyt sitten semmoinen ajankohta, mihin se meidän mielestä sopi. Okei, 8 hevosta tuli, mutta hirmu hyvät hevoset tuli, että ei sillä lailla voi olla pettynyt. Ja katsotaan, no, mitä tehdään ensi vuonna sitten, että koitetaanko se saada siihen kesään takaisin, vai pidetäänkö se tässä, vai ajataanko jossain muualla, että se on pikkusen auki. Mutta erittäin mielenkiintoista hevosta on lauantaina. Ja sehän on hyvä, että ei ole kiveen hakattu ja nämä ajankohdat, että sitten tarvittaessa vaihdetaan. Kyllä, kyllä. No, onko Viksuksen Heiniä tämä lähtö, mitä Pekka tuumaa? Jaa, nyt tässä on kuuluisaa taukoa takana. Normaalia Ruotsista katsottuna tämmöistä starttiväliä. Että niin. Sen nyt on tässä tietysti aika tämän kesän aikana, kun on tullut seurattua ikäluokkahevosia rodusta riippumatta, niin aika paljon tapahtuu muutoksia siinä porukassa ja kehittymisiä, että yllättäen joku saattaa nousta haastamaan, että eikä tässä niin yllättäenkään, jos toi Larsmania ja Tureliusta, niin miten onko nyt suuria yllättäjiä, vaikka ne haastaisikin. Niin, ja erot kaventuu. Niin, jotenkin tämä niissä tapahtuu muutoksia, että kyllä se on niin kuin nähty rodusta riippumatta, että ikäluokka kilpailuissa kyllä tulee sellaista. Mutta ehkä toi Viksus siinä ykkössuosikki kuitenkin on. Mitäs Pinja tuumaa? No joo, kyllä Viksus on mullekin suosikkina, ja onhan tässä paljon muitakin. Toivotaan, että kaikki menisi vaan ravia ja kaikille onnistuisi lähtö, niin olisi mielenkiintoista katsottavaa. Koska teillä jatkuu hevosten kautta ponien kanssa kisat, onko viikonloppuna? No, tällä viikolla ei ole nyt mitään, mutta maanantaina sitten kotilaita Magic Mondayssa on yksi hevonen. Okei. Onko seuraavia Ruotsin reissuja suunniteltu? No, ei ole nyt suunniteltu, mutta toivotaan, että viimeistään Elite Loppetissa pääsisi miniatyyrillä taas Lilla Elite Loppetissa vetämään, mutta se meinaa sitten sitä, että pitää antaa hyvät näytöt keväällä ja onnistuu heti ekoissa suurkilpailussa, mutta se vaatii vielä paljon duunia. Mitäs miniatyyrille kuuluu? Ihan hyvä, että en tiedä, ajetaanko tänä vuonna enää kilpaa vai jäädäänkö jo tauolle huilailemaan, mutta hyvä kuuluu. Onko tämä vähän niin kuin Louis Eilinkin tilanne, että katsotaan, ajetaanko vielä kilpaa, mutta hyvää kuuluu? No, erittäin hyvää kuuluu, että eilen kävin tallilla ja hevonen oli, niin kuin voi sanoa, parhaimmillaan täynnä itseään ja näytti myös siltä, että Kriterium on tullut plakkariin. Että, näytti todella hyvältä ja hoitaja Tiia Pihamaan mukaan jo sunnuntai-aamuna niin oli erittäin virkeä ja hyvin palautunut, aivan niin kuin mitä olisi tapahtunutkaan. Ja Tuomaksen kommentit oli juuri se, että Louis ei joutunut siinä niin kuin tiukoille loppujen lopuksi sitten siinä itse lähdössä ja on niin kuin täynnä kyllä energiaa. Ja ehkä tässä nyt pari lähtöä sitten toivon mukaan olisi vielä ohjelmassa, mutta että näin on sovittu, että Tuomas päättää ja Tuomas tänään mulle kertoo, että täytyy vähän muutama päivä tässä tsekkailla, että mitä tehdään. Mutta onhan se selvää, että kun hevonen on huipputikissä ja Kriterium voitto ja
mielenkiintoisia lähtöjä ehkä tuossa ainakin Lahden toisella puolella ja miksi ehkä muuallakin, niin ehkä niitä pari lähtöä jossain sitten ajetaan vielä. Mutta odotetaan nyt, mitä se dosentti sieltä meille kertoo sitten. Niin teidän pitää sen aika odottaa vai? No nyt pitää malttaa odottaa, mutta tässä on nyt odotettu ja nyt on tämä ikään kuin kauden päätähtäin takana, että sitten ensi vuoden päätähtäin on sitten tällä radalla derby, että voidaan kuvitella niin. Että hienotähdätä sitten ensi vuotta, mutta tämä vuosi nyt varmaan vielä jotain syksyllä, jos hevonen on vaan kunnossa ja terveenä, niin kuin näyttää, niin ajetaan. Niin, lokakuun viimeisellä viikolla taitaa olla Kymenlaakso ajon karsinnat ja Breeders' Crownin välierät samana viikolla, että kumpi ehkä niistä, vai? Joo, jos mä nyt ajattelin, niin ehkä toi Ruotsin puoli painaa enemmän tässä kohti, mutta ei tiedä. Katsotaan nyt sitten. Jännityksellä yritin Tuomakselle soitella, että mitä tästä nyt voisi sanoa. Sanoin, että no hän nyt ei vielä, että tässä katsellaan muutama päivä vielä. Niin, että malttakaa nyt vielä mieleen. Niin, mutta hienoa on sitä odotella sitä, että missä ajetaan. Jäädään sitä seuraamaan. Hei, kiitoksia kaikille vierailusta tähän kohtaan ja tsemppiä tuleviin koitoksiin. Ja ensi viikolla jatketaan sitten toisten vieraiden kanssa ja käydään muun muassa Vermon jälkipelejä läpi ensi viikolla.